Moro. Aikamoinen lumikaos, ettenkö sanois. Ja nyt on sellainen tilanne, että toi lumi ei mene lingosta läpi, kun tää on tällaista plussalunta, niin kiva rupee puhdistaa pihaa. Noin 30 senttiä, ehkä 35 paikotellen on nyt tullut. Ja myös kattelijat on ollut varmaan aikamoinen rytinä, kun se on tullut katolta alas tuolla meillä. Ehkä mä rupeen putsailemaan ja katselemaan, että miltä se vaikuttaa. Että kyllä mä koitan lingon laittaa päälle, mutta mä joudun varmaan vaan kiskoon ne kasat tonne alamäkeen. Joo. Mä ajattelin, että vapuksi veneilemään, mutta ei kyllä näytä siltä. Aika urat jäi, kun traktorilla meni tonne umpiseen. Ei sitä saa ihan hierottua puhtaaksi, että on niin tällaista jotenkin purkkamaista tää lumi nyt. Ehkä joku kerta vielä nää sulais nää lumet tässä. Jos menis siirtää ton asuntoauton, kun siinä on ainoa talvirenkaat tällä hetkellä, niin tohon pihan puolelle. Semmonen taka talvi. Ja morjesta vaan kaikille uusille tilaajille. Tällaista omakotitalo-omistajan harrastuksia pääsette nyt sit seurailemaan. Niitä riittää. Ei mulla paljon enempää tällä kertaa ole kerrottavaa muuta kuin, että Nurmijärven röykässä on lunta pirusti. Katsotaan, saaks mä ton matkakulkineen pihalle. Siellä se odottas. Ehkä se just tohon nousi. Ei mulla muuta. Seuraava kerta. Moro!